Daily Finnish. Opi arjen suomea joka päivä. Rosa, tule heti. Potilas kaatui odotusaulassa. Tulen. Missä hän on nyt? Aulan perällä, ison ikkunan vieressä. Ota pyörätuoli mukaan. Otan pyörätuolin. Onko hän tajuissaan? On. Hän puhuu ja vastaa. Mutta hän ei jaksa nousta itse ylös. Selvä. Mitä minä teen ensimmäisenä? Mene hänen viereensä ja puhu rauhallisesti. Älä nosta häntä yksin. Miksi en saa nostaa häntä yksin? Koska me emme vielä tiedä, missä hänellä on kipua. Nostamme aina kahdestaan. Se on turvallista sekä potilaalle että meille. Ymmärrän. Mitä minä kysyn häneltä? Kysy nimi. Kysy mihin sattuu. Ja kysy, muistaako hän kaatumisen. Nimi. Kipu. Ja muistaako hän kaatumisen? Entä jos hän ei muista? Silloin se on tärkeä tieto. Kerro se minulle heti, älä jää miettimään yksin. Selvä. Sanna, mitä sana elintoiminnot tarkoittaa? Kuulin sen aamuraportissa. Hyvä kysymys. Elintoiminnot tarkoittavat kehon perusasioita. Hengitys, pulssi ja verenpaine. Me mittaamme ne aina ensin. Eli hengitys, pulssi ja verenpaine mitataan aina ensimmäisenä. Juuri niin. Ota verenpainemittari mukaan. Minä tulen heti perässäsi. Sanna, tämä on minun ensimmäinen vuoroni päivystyksessä. Tiedän. Sinä osaat tämän. Tee rauhassa yksi asia kerrallaan. Yksi asia kerrallaan. Mene nyt. Mene. Ja jos jokin tuntuu väärältä, huuda minua heti. Huudan. Kiitos, Sanna. Voi ei. Anteeksi. Minä kaaduin ihan itse. Ei tarvitse pyytää anteeksi. Minä olen Rosa. Olen lähihoitaja täällä. Kuuletteko te minua hyvin? Kuulen kyllä. Ja sano vain sinä. Minä olen Veikko. Teitittely saa minut tuntemaan itseni vielä vanhemmaksi. Selvä, Veikko. Sinutellaan sitten. Missä sinun sattuu nyt? Tässä lonkassa ja vähän kädessä. Mutta ei se hirveästi satu. Hyvä, että kerrot. Muistatko sinä, miten kaaduit? Minä nousin tuolista ja sitten silmissä musteni hetkeksi. Silmissä musteni. Tarkoittaako se, että sinua huimasi? Huimasi kyllä. Kaikki meni mustaksi pariksi sekunniksi. Sitten olin jo lattialla. Kiitos. Tämä on tärkeä tieto lääkärille. Kerron sen heti eteenpäin. Onko se paha asia?
Minä en osaa sanoa sitä yksin. Lääkäri tutkii sinut ja hän kertoo sen sinulle. Minä huolehdin nyt siitä, että sinulla on hyvä olla. Se riittää minulle. Saanko minä nousta ylös? Odota vielä hetki. Emme nosta sinua yksin, vaan 2 hoitajaa auttaa yhdessä. Minä painan enemmän kuin miltä näytän. Silloin tarvitsemme varmasti 2. Ota nyt verenpaineen, jos sopii. Sopii. Se mansetti laitetaan käsivarteen, eikö niin? Aivan oikein. Mansetti on tämä pehmeä nauha, joka kiristyy hetkeksi käsivarren ympärille. Se tuntuu puristavalta, mutta se ei satu. Minä olen käynyt täällä ennenkin. Vaimoni oli sairaanhoitaja. 40 vuotta. 40 vuotta. Sitten sinä tiedät tästä työstä enemmän kuin minä. Hän sanoi aina, että hyvä hoitaja kysyy ja kuuntelee. Sinä kysyit ja kuuntelit. Kiitos, Veikko. Pysy nyt paikallaan. Haen työkaverin ja nostamme sinut yhdessä. Anteeksi. Minun isäni tuotiin tänne. Veikko. Missä hän on? Hyvää päivää. Hän on täällä ja hän on hereillä. Hän puhuu ja vastaa normaalisti. Luojan kiitos. Mutta miksi kukaan ei soittanut minulle aikaisemmin? Ymmärrän hyvin, että tämä tuntuu pahalta. Me soitamme omaiselle silloin, kun potilas antaa siihen luvan. Luvan. Minä olen hänen tyttärensä. Kyllä, ja se on tärkeää. Mutta meillä on vaitiolovelvollisuus. Se tarkoittaa, että emme saa kertoa potilaan asioita ilman hänen lupaansa. Emme edes perheelle. En tiennyt tuota. Kuulostaa ankaralta. Se kuulostaa ankaralta, mutta se suojelee potilasta. Isäsi on selvästi tajuissaan, joten hän saa itse päättää. Menemme yhdessä kysymään häneltä. Kiitos. Anteeksi, että minä hermostuin. Minä opetan suomea työkseni, mutta juuri nyt en löydä sanoja ollenkaan. Ei se mitään. Sinä pelästyit. Se on aivan normaalia. Kauanko me joudumme odottamaan? Sitä minä en pysty lupaamaan. Päivystyksessä ei mennä siinä järjestyksessä, missä ihmiset tulevat sisään. Eikö? Missä järjestyksessä sitten? Kiireellisyyden mukaan. Jokaiselle potilaalle tehdään arvio ja sen perusteella määritellään kiireellisyysluokka. Kaikkein sairain hoidetaan aina ensimmäisenä. Eli joku voi mennä isäni ohi, vaikka hän tuli myöhemmin. Kyllä voi. Ja jos joskus sinä itse olet se kaikkein sairain, silloin sinä menet toisten ohi. Järjestelmä toimii molempiin suuntiin. Kun sinä sanot sen noin, se kuulostaa reilulta. Yksi asia vielä. Ensi kerralla voit soittaa numeroon 116 111 ennen kuin lähdette päivystykseen. Mikä numero se on?
Se on päivystysapu. Sieltä hoitaja neuvoo puhelimessa, pitääkö päivystykseen tulla ollenkaan vai riittääkö oma terveysasema. Se säästäisi monta tuntia odottamista. Usein säästää. Mutta muista, jos on hätä, soitetaan aina suoraan hätänumeroon 112. Selvä. Painan tämän mieleeni. Mennäänkö nyt isäni luo? Mennään. Kysytään ensin häneltä itseltään, sopiiko se hänelle. Hyvä, sinä olet täällä. Potilaalla oli huimausta ennen kaatumista, joten otetaan verikokeet, sydänfilmi ja lonkan röntgen. Anteeksi, voitko toistaa sen hitaammin? Minä kirjoitan ne ylös. Tietysti. 3 asiaa. 1. Verikokeet. 2. Sydänfilmi. 3. Lonkan röntgen. Verikokeet, sydänfilmi, lonkan röntgen. Kiitos. Hyvä, että pyysit toistamaan. Se on aina parempi kuin arvata. Minä pelkäsin, että se näyttää huonolta, jos en ymmärrä heti. Päinvastoin. Täällä vaarallisinta on se, että joku vain teeskentelee ymmärtävänsä. Kysy aina. Saanko kysyä, mitä yksi sana tarkoittaa? Mikä on sydänfilmi? Sydänfilmi on tutkimus, joka mittaa sydämen sähköistä toimintaa. Rintakehälle laitetaan tarroja ja johtoja, ja laite piirtää käyrän paperille. Se ei satu ollenkaan. Eli tarrat, johdot ja käyrä paperille. Ja se ei satu. Osaan kertoa tämän potilaalle. Juuri noin kannattaa kertoa. Potilas pelkää vähemmän, kun hän tietää etukäteen, mitä tapahtuu. Kerroin jo, että hänellä musteni silmissä ennen kaatumista. Oliko se tärkeä tieto? Se oli tämän päivän tärkein yksittäinen lause. Sen takia otamme sydänfilmin. Ilman sitä tietoa olisin ajatellut vain lonkkaa. Sitten olen iloinen, että kysyin häneltä kaatumisesta. Ole vain. Hoitaja kuulee usein asioita, joita potilas ei kerro lääkärille. Mihin minä kirjaan tämän tiedon? Potilastietojärjestelmään. Omalla tunnuksellasi. Kirjaa lyhyesti ja tarkasti, mitä potilas sanoi ja milloin. Mitä potilas sanoi ja milloin? Käytänkö hänen omia sanojaan? Käytä. Silmissä musteni on parempi kirjaus kuin sinun tulkintasi siitä. Selvä. Milloin nämä tutkimukset pitäisi tehdä? Verikokeet ja sydänfilmi heti. Röntgen sen jälkeen, kun hän on saanut kipulääkkeen. Selvä. Menen aloittamaan. Kiitos, että puhuit hitaammin. Kiitos, että pyysit.
Nähdään, kun tulokset ovat valmiit. Sirpa, anteeksi. Tämä verenpainemittari näyttää oudon lukeman. Näytä minulle. Millainen lukema siinä on? Se näyttää arvon, joka on aivan liian matala. Mutta potilas puhuu, istuu ja voi ihan hyvin. Hyvä, että sinä huomasit ristiriidan. Ristiriita tarkoittaa sitä, että kaksi asiaa ei sovi yhteen. Aivan. Numero sanoo yhtä ja potilas näyttää toista. Kumpaa minä uskon? Aina potilasta. Laite voi olla rikki, mutta potilas ei valehtele siitä, miltä hänestä tuntuu. Mitä minä teen nyt? Mittaa uudestaan toisella laitteella. Jos tulos on silloin normaali, tämä laite laitetaan pois käytöstä. Mittaan uudestaan. Ja mitä rikkinäiselle laitteelle tehdään? Siitä tehdään huoltopyyntö. Huoltopyyntö tarkoittaa ilmoitusta, jossa kerrotaan, mikä laite on rikki ja mitä sille tapahtui. Huoltopyyntö. Teenkö minä sen itse? Teet. Se on nopea. Kirjoita laitteen numero, osasto ja lyhyt kuvaus ongelmasta. Missä laitteen numero on? Tarassa laitteen takana. Käännä se ympäri, niin näet valkoisen tarran. Löysin. Kirjoitanko minä myös, että potilas voi hyvin? Kirjoita. Se auttaa huoltoa ymmärtämään, miksi epäilit laitetta. Selvä. Entä jos minä olen väärässä ja laite on kunnossa? Sitten huolto tarkistaa sen ja palauttaa laitteen. Kukaan ei moiti sinua siitä. Turha tarkistus on halpa, mutta väärä lukema on kallis. Se lause auttoi minua paljon. Laita vielä lappu laitteen päälle. Kirjoita siihen isolla. Ei käytössä. Miksi lappu, jos ilmoitus on jo järjestelmässä? Koska kiireessä kukaan ei ehdi lukea järjestelmää. Mutta lapun kaikki näkevät. Ymmärrän. Kirjoitan lapun ja teen huoltopyynnön. Kiitos, Sirpa. Anteeksi, mitä sinä sanoit? Minä kuulen huonosti oikealla korvalla. Minä siirryn toiselle puolelle. Kuuletko nyt paremmin? Kuulen. Paljon paremmin. Kiitos kun siirryit. Hyvä. Minä puhun myös hitaammin. Sano heti, jos puhun liian nopeasti. Sanon kyllä. Ja sanon vielä yhden asian. Minun äidinkieleni on ruotsi. Kiitos, että kerroit. Onko suomen puhuminen sinulle raskasta juuri nyt? Vähän. Kun on kipeä ja väsynyt, sanat katoavat. Ymmärrän sen hyvin. Minultakin katoavat sanat, kun olen väsynyt. Sinäkö? Sinä puhut hyvää suomea. Kiitos.
Mutta suomi ei ole minun äidinkieleni. Opettelin sen täällä, töissä ja virheiden kautta. Sitten me olemme samassa veneessä. Olemme. Ja tiedätkö, sinulla on oikeus saada palvelua omalla äidinkielelläsi. Onko? Minä en ole koskaan kehdannut pyytää. Se ei ole pyytämistä, vaan sinun oikeutesi. Minä kysyn, onko vuorossa ruotsia puhuva hoitaja tai tulkki? Kiitos. Se helpottaisi paljon. Ennen sitä kysyn yhden asian suomeksi. Sopiiko? Sopi. Kysy vain. Jos 0 tarkoittaa, ettei kipua ole ollenkaan, ja 10 tarkoittaa pahinta mahdollista kipua. Mikä numero sinun kipusi on nyt? Ehkä 6. Se jyskyttää. 6. Ja se jyskyttää. Jyskyttää tarkoittaa sitä, että kipu tulee ja menee tasaisesti, kuin sydämen lyönti. Juuri niin se tuntuu. Sinä osasit sanoa sen paremmin kuin minä. Me osasimme sen yhdessä. Kirjaa numeron 6 ja sanan jyskyttävä. Kerro ne lääkärille heti. Kiitos, että sinulla oli aikaa. Tämä on minun työtäni. Haen sinulle vettä ja selvitän sen Ruotsin asian. Istu hetkeksi. Sinä et ole juonut mitään 4 tuntiin. En huomannut. Aika meni jotenkin ohi. Niin se menee ensimmäisenä päivänä. Ota kahvia ja syö tuo leipä. Kiitos. Sanna, saanko sanoa sinulle jotain rehellisesti? Sano vain. Tässä huoneessa saa sanoa. Minä mietin koko aamun. Riitänkö minä tähän työhön? Mikä sai sinut miettimään sitä? Lääkäri puhui nopeasti, enkä ymmärtänyt kaikkea. Jouduin pyytämään häntä toistamaan. Ja mitä hän vastasi? Hän sanoi, että on parempi pyytää toistamaan kuin arvata. Hän on oikeassa. Ja minä sanon saman asian toisinpäin. Hiljainen hoitaja on vaarallinen hoitaja. Vaarallinen. Se on kova sana. Se on kova, koska asia on tärkeä. Se, joka ei uskalla kysyä, tekee ennemmin tai myöhemmin virheen hiljaisuudessa. Eli kysyminen ei ole heikkoutta. Se on ammattitaitoa. Ammattitaito tarkoittaa sitä, että osaa työnsä ja tietää, mitä ei vielä osaa. Ja tietää, mitä ei vielä osaa. Minun pitää muistaa tuo lause. Muista se. Ja muista myös tämä. Sinä huomasit tänään sen mittarin. Se oli ehkä sattumaa. Ei ollut. Moni kokenutkin hoitaja olisi kirjannut sen numeron sellaisenaan. Sinä katsoit potilasta, etkä laitetta. Sirpa sanoi melkein samat sanat.
Silloin usko meitä molempia. Juo nyt kahvi loppuun. Iltapäivä on täällä aina vilkkaampi kuin aamu. Selvä. Minä olen valmis. Hyvä. Ja Rosa, sinä riität tähän työhön. Se asia on minun mielestäni jo selvä. Anna hänelle kipulääke ennen röntgeniä. Sanoin annoksen äsken käytävällä. Anteeksi. Minä en anna sitä vielä. Vai niin? Kerro miksi. Koska minä kuulin annoksen käytävällä. Mutta sitä ei ole vielä kirjattu järjestelmään. Sinä olet oikeassa. Minä sanoin sen ohi mennessäni. Se oli minun virheeni. En halunnut kyseenalaistaa sinua. Halusin vain varmistaa. Sinä et kyseenalaistanut minua. Sinä varmistit potilaan turvallisuuden. Se on eri asia. Meille opetettiin, että suullinen määräys kirjataan aina. Onko se niin myös täällä? On. Kiireessä puhutaan paljon käytävillä, mutta lääkemääräys on olemassa vasta, kun se on kirjattu. Selvä. Kirjaan tämän itselleni muistiin. Kirjaan sen nyt järjestelmään sinun nähtesi. Katso samalla, että lääke, annos ja antotapa ovat siinä kaikki. Lääke, annos ja antotapa. Mitä antotapa tarkoittaa? Antotapa kertoo, miten lääke annetaan. Esimerkiksi suun kautta tablettina tai suoraan suoneen. Sama lääke voi olla eri asia eri antotavalla. Ymmärrän. Ja minä annan vain ne lääkkeet, joihin minulla on lupa. Aivan oikein. Jos et ole varma omasta luvastasi, pyydä sairaanhoitajaa. Kukaan ei odota sinun tekevän enemmän kuin saat tehdä. Tämä on tabletti, joten minulla on siihen lupa. Tarkistan vielä potilaan nimen ja syntymäajan. Hyvä. Ja tarkista ne potilaalta itseltään, älä rannekkeesta pelkästään. Miksi kysyn potilaalta, vaikka ranneke on hänen kädessään? Koska ranneke voi olla väärässä kädessä. Ihminen ei ole. Pyydä häntä sanomaan nimensä itse. En kysy, oletko sinä Veikko, vaan mikä sinun nimesi on? Juuri niin. Kuka sinulle sen opetti? Sinä äsken. Minä vain sanoin sen ääneen, omilla sanoillani. Se on paras tapa oppia. Määräys on nyt järjestelmässä. Voit antaa lääkkeen. Kiitos. Menen tekemään sen nyt. No niin. Saanko minä siis lähteä kotiin? Saat. Lonkka ei ole murtunut ja sydänfilmi oli lääkärin mukaan rauhallinen. Sitä minä toivoinkin.
Mistä se huimaus sitten johtui? Lääkäri epäilee, että se liittyy verenpaineeseen ja siihen, että nouset liian nopeasti. Siksi sinulle varattiin kontrolliaika omalle terveysasemalle. Mikä on kontrolliaika? Kontrolli tarkoittaa tarkistuskäyntiä. Sinä menet uudestaan vastaanotolle ja siellä katsotaan, onko tilanne pysynyt hyvänä. Selvä. Ja mikä tämä paperi on? Tämä on jatkohoito-ohje. Siinä lukee, mitä kotona pitää tehdä ja milloin pitää ottaa yhteyttä. Lue se minulle ääneen. Silmälasit jäivät kotiin. Luen mielelläni. Ensimmäinen kohta. Nouse istumasta hitaasti. Istu ensin hetki sängyn reunalla ja nouse vasta sitten seisomaan. Eli en saa enää hypätä ylös kuin nuori mies. Et tänään. Toinen kohta. Juo riittävästi vettä pitkin päivää. Sen minä unohdan aina. Laita vesilasi sinne, missä istut eniten. Silloin sinä muistat sen ilman muistamista. Se on hyvä neuvo. Entä kolmas kohta? Kolmas kohta on tärkein. Jos huimaus tulee uudestaan, tai jos kaadut vielä kerran, älä jää kotiin odottamaan. Kenelle minä silloin soitan? Päivystysapuun. Numero on paperin alareunassa isolla. Ja jos vointi on huono heti, soita suoraan hätänumeroon. Se on tässä. Tyttäreni kirjoitti saman numeron jo puhelimeensa. Hyvä. Tuleeko hän hakemaan sinut? Tulee. Hän odottaa jo aulassa. Hän ei suostunut lähtemään kotiin koko päivänä. Sehän on juuri hänen tapaistaan. Rosa. Aamulla minä olin lattialla ja häpesin. Sinä puhuit minulle niin kuin ihmiselle. Kiitos, Veikko. Se on kaikkein tärkein osa tätä työtä. Vaimoni olisi pitänyt sinusta. Hyvää jatkoa, hoitaja. Hyvää kotimatkaa, Veikko. Ja muista se ensimmäinen kohta. No niin. Ensimmäinen vuoro päivystyksessä on nyt takana. Miltä tuntuu? Jalat ovat väsyneet, mutta pää on jotenkin kevyt. Se on hyvä merkki. Se tarkoittaa, että päivä meni paremmin kuin pelkäsit. Aamulla minä pelkäsin, etten muista mitään. Nyt muistan liikaakin. Sekin menee ohi. Ennen kuin lähdet, annetaan raportti iltavuorolle. Mitä raporttiin kuuluu? Lyhyesti jokaisesta potilaasta. Kuka hän on, miksi hän tuli, mitä on tehty ja mitä pitää vielä tehdä. Kuka? Miksi? Mitä on tehty ja mitä on kesken? Kerronko minä oman potilaani? Kerro. Sinä tunnet hänet parhaiten.
Hyvä. Sanna, yksi asia jäi mietityttämään minua. Sano. Minä sanoin lääkärille ei. Sanoin, etten anna lääkettä ennen kirjausta. Oliko se liikaa? Se ei ollut liikaa. Se oli tämän päivän tärkein asia, jonka sinä teit. Tärkeämpi kuin se mittari. Paljon tärkeämpi. Laitteen voi korjata. Väärää lääkettä ei saa takaisin. Minua jännitti sanoa se ääneen. Tietysti jännitti. Mutta sinä sanoit sen kohteliaasti ja perustelit sen. Juuri niin se tehdään. Kiitos, että sanot sen ääneen. Minä olisin miettinyt sitä koko illan. Siksi minä sanoin sen nyt. Hyvä hoitaja tarvitsee myös kuulla, milloin hän teki oikein. Milloin minulla on seuraava vuoro? Ylihuomenna aamulla. Ja silloin sinä et ole enää uusi. 1 päivän perusteella. 1 päivän perusteella. Tällä se riittää. Mene nyt kotiin ja syö kunnolla. Menen. Kiitos tästä päivästä, Sanna. Nähdään ylihuomenna. Nähdään. Ja Roosa, hyvää työtä tänään.